Tervetuloa meille Rufukseen. Me olemme täällä Seinäjoen rautatieasemalla sijaitseva lounaskahvila, jonka ehkä kaksi terävintä kärkeä on se, että me ollaan täysin gluteeniton kahvila. Tarkoittaa sitä, että meidän keittiö pysyy gluteenittomana. Valmistamme vain gluteenitonta ruokaa siellä alusta alkaen. Ja toinen asia on sitten sellainen, että me ollaan tällainen eläinystävällinen kahvila, eli meille voi tulla koiransa ja miksei myös kissansa kanssa, jos kissa on hihnassa tai sitten häkissä. Ja sitten se ehkä vielä, että jos puhutaan vitriinituotteista, että ne ei ole liian makeita. Et monta kertaa tänä päivänä kakku voi olla niin kuin, että sitä ei voi syödä kuin pienen palan, niin se on niin makea. Pyritään vähentämään sitä sokeria niin, että se maistuu, mutta ei liikaa. Alun perin, kun lähdettiin perustamaan tätä yritystä, niin tarkoitus oli rakentaa sellainen kombinaatio, että meiltä löytyy sisustusta, lahjaa, ruokaa, juomaa. Ehkä se kantavin juttu oli se, että ollaan tällainen kotoinen paikka, mihinkä ihmisten on helppo tulla ja missä viihdytään, voidaan olla pidempäänkin. Kyllä me toivotaan, että tuleva kesä ja ne kaikki tapahtumat, mitä täällä on, niin tuo myös meidän terassille kuhinaa.